Hyvää päivää kaikille minunkin puolestani. Ja tosiaan mä toimin tutkijana samassa hankkeessa, missä Päivi äsken esittää verkkokoulutusta ja opasta. Ja sitten teemme myös yhteistyötä sitten tämän mun tutkimuksen ja tämän hankkeen oppaan tiimoilta. Mulla tämä mun esitys pohjautuu tämmöiseen. Mä oon tehnyt viime keväällä haastatteluja, fokusryhmän haastatteluja tahoille, jotka tekee lastensuojeluilmoituksia. Ja äitiys- ja lastenneuvolat on ollut yksi taho sitten, eli kolme haastattelua on ollut heidän kanssaan. Ja näissä haastatteluissa mä oon pyytänyt, että he kertoo tapauksia, joissa ovat tehneet lastensuojeluilmoituksen tai ainakin miettineet sitä. Ja niissä on ollut sitten kuvat tämmöisiä onnistuneita tilanteita ja erittäin vaikeita ja myös semmoisia epäselviä. Teitä saattaa täälläkin olla joitakin sitten, jotka on voinut tähän tutkimukseen osallistua, kuka tietää. No olen tarkastellut, että minkälaisia vaiheita tähän lastensuojelumutukseen liittyy ja tämmöisen neljä eri niin kuin kynnystä tuon aineiston perusteella, että mitkä sitten niin kuin voi johtaa siihen, että lastensuojeluilmoitus tehdään. Ensin ylipäätään se huolen herääminen. Joskus tuntuu, että se on niin kuin tosi nopeasti tulee tieto, mutta joskus voi olla niin kuin varmaan tunnissa, että niin kuin pitkäänkin miettiä, että alkaa niin kuin, että onko tässä nyt jotain huolta, ja se voi kestää kauankin. Sitten mitä sen jälkeen tehdään, niin omassa työyhteisössä kuin asiakkaiden kanssa, niin se on tavallaan kynnys, mitä siellä tapahtuu. Ja sitten on se itse lastensuojeluilmoituksen tekeminen, että ylittyykö se kynnys, että sen tekee vai eikö tee, ja miten sitten sen jälkeen tapahtuu. Esimerkiksi miten se ilmoitus otetaan vastaan ja onko yhteistyötä. Mä mietin, että miten mä esittelen näitä tuloksia. Mä päädyin siihen, että mä otan niin kun, en mitään yksittäisiä keissejä sitä, kun siinä on niin iso riski, että joku voisi tunnistaa. Ja niin mä oon sitten näihin jokaisen kynnykseen kerännyt näitä havaintoja. Mä oon nyt oikeastaan nämä kaikki esimerkit tuon nimenomaan niistä äitiys- ja lastenneuvolan aineistosta. Ja toki siellä on paljon enemmänkin kuin mitä tässä nyt esittelen. Tämä näkyy niin kuin lyhyesti, että minkälaisia huolia hyvinkin monenlaisia on ollut. Useimmassa on myös tehty lastensuojeluilmoitus, mutta että ei kaikessa. Seuraavaksi sitten katsotaan, että mihin nämä liittyy. Eli se, että kun se tuli näitä erinäisiä tilanteita siellä vastaan, niin sen mitä huomasi, että te siellä neuvolassakin teette hyvin paljon asian eteen monesti, että tihennätte vastaanottoaikoja ja ne saattaa olla pidempiä ja osalla teillä on siellä perhetyötä käytätte, sitten yhteistyötä esimerkiksi terveydenhuollon toimijoiden kanssa ja jos lukee, että useimmiten kokemukset on hyviä, mutta oli myös semmoista, että ei välttämättä jaettu sitä huolta, joka tuntui hyvinkin vakavalta, niin välttämättä aina sitten muut toimijat. Miten keskustellaan omien kollegoiden ja esimiesten kanssa? Se ehkä, että jos mä vertaan näihin muihin ammattiryhmiin, varsinkin kouluun. Koulussa on noi oppilashuoltotyöryhmät, ja siellä on esimerkiksi kuraattori. Mutta tuntuu, että terveydenhoitajat on aika yksin. Musta tuntuu, että näistä haastateltavista ryhmistä niin eniten mä koin, että te olitte ehkä yksin näiden asioiden kanssa. Niissä haastatteluissa oli useita terveydenhoitajia samanaikaisesti, osa toimi niin kuin pareita. Tuntui, että te pidätte tosi tarkkaa niin kuin huolta siitä, että kenen kanssa te puhutte. Ainakin siinä, en tiedä kuin yleistä se on, mutta ainakin niissä haastatteluissa, kenen kanssa niistä asioista puhutaan ja kuin laajasti esimerkiksi siinä omassa työyhteisössä. Mutta että oli siellä keskustella niin kollegoiden kuin esimiestenkin kanssa.
Ja useimmiten tuntuu, että on tuki, mutta ei aina. Joskus voi jäädä yksin sen huolensa kanssa. No sitten nämä keskustelut sosiaalityöntekijän kanssa, eli teillä voi olla kokemuksia siitä, että soitatte sosiaalityöntekijälle, että nyt vaan mietityttään, että mitäs tässä, pitäisikö tässä tehdä lastensuojelmoitus tai miten olla, niin siinä tuli semmoista vaihtelua. Välillä tuntui, että se oli aika lailla niin kuin tämmöinen, oikeastaan se ei lähtenyt edes keskusteluksi, vaan sanottiin vain, että tee lastensuojeluilmoitus, ettei lähetä semmoisen työntekijöiden väliseen vuorovaikutukseen. Sitten versus se, että oli niin kuin hyviä keskusteluja tai jossain tilanteessa sosiaalityöntekijä ei tullut saman tien, kun äiti oli vielä siellä paikalla, niin sinne paikan päälle sattui tulemaan näin ja pääsivät yhdessä tekemään sitä yhteistyötä. Että siellä tuntui, että on todella isot vaihtelut, että miten tämä yhteistyö eri ammattilaisten välillä toimii näissä asioissa. Sitten tämä, kun on huolta, niin voi olla monenlaisia tietysti keskusteluja vanhempien kanssa. Ja riippuen tilanteesta, niin myös joskus jätätte sitten sellaista sulatteluaikaa ja mietitään, että jos ei ole kerran hätätilanne, niin voi sillä tavalla yhdessä valmistautua siihen asiakkaankin kanssa, siihen lastensuojeluilmoituksen tekemiseen ja tehdä yhteistyötä. Yksi asia, mitä siellä sitten teidän kollegat pohti, niin oli tämä, että jos lapsi ei ole käynyt siellä neuvolassa tai niin sitten esimerkiksi ollut tieto, että ehkä olisi päiväkodissa käymässä, niin oltu sinne yhteydessä. Tuntuu, että siinä on niin sellaista pohdintaa, että, no, että onko se ok, että mä voin soittaa vai miten näissä tilanteissa pitäisi toimia. Ja toisaalta teillä on kuitenkin sit myös käsittääkseni, vielä tarkistelinkin, niin on myös velvollisuus niin selvittää se, että jos jää pois niistä neuvolakäynneistä, niin onko siellä sitten tuen tarvetta. Ja teillä myös sitten, että kerrotte vanhemmille näistä erilaisista muista palveluista, ja mitä tässä aikaisemmassa tuli esille, niin voisi olla siihen ehkä sitten vielä lisäkin tarvetta, ja tietysti, että miten tietää, mitä kaikkea on olemassa. Sitten tämä on varmaan semmoinen keskeinen kynnys, on tämä lastensuojeluilmoituksen tekeminen. Niin useimmissa tapauksissa se näissä tehtiin, mutta että mikä sitten on, että ei päädy siihen lastensuojeluilmoituksen tekemiseen, niin yksi oli se ainakin, että jos vanhempi vastustaa sitä, niin se voi johtaa siihen, että miettii, että no, hyötyykö se vanhempi ja lapsi siitä. Lähteä sitä miettimään, niin se voi johtaa siihen, että ei sitä välttämättä sitten tee tai että kokee, että äiti on halukas tekemään yhteistyötä, vaikka ehkä siellä on niin kuin ihan tosi niin kuin isoja ongelmia. Ja sitten voi olla myös, että neuvolan kautta oleva perhetyö käy siellä perheessä, niin voi ajatella, että välttämättä ei tarvitse lastensuojeluilmoitusta tehdä, että tämmöisiä havaintoja tein. Sitten, että mikä se, monesti voi olla, että se huoli niin kun on, että tuntuu, että ainakin jossain tapauksessa tapahtuu jotain, joka sitten jotenkin vahvistaa sen ja auttaa niin kun ylittää sen kynnyksen. Ehkä osat asiat on niin selkeitä, että ei tarvitse miettiä miten siinä toimii, mutta että joissakin tuntuu, että sitten, että mitkä niin kun vaikuttaa sitten siihen, että se ilmoituksen tekee. Esimerkiksi jos toinen henkilö, tuolla viimeisenä lääkäri, esittää myös huolta, niin sitten voi, että ei, no kyllä tämä nyt on sitten semmoinen tilanne, että tehdään ilmoitus. Ja se, että jos vanhempi ei ole yhteistyökykyinen, että siinä muistan esimerkkiä, että siinä oli äiti hyvinkin, niin kuin, että kieltäytyi kertomasta terveydenhoitajalle lapsesta, ja sitten terveydenhoitaja myös teki siinä havaintoja, miten äiti ei antanut lapsen leikkiä siinä leluilla ja tämän tyyppisiä asioita. Se, että ei tule neuvola käynneille, niin tuntuu, että siinä voi mennä kyllä sitten niin kuin
meidän vuosiakin siihen, ennen kuin se tilanne kilpistyi, että tehdään lastensuojeluilmoitus tavallaan. Että se, siinä se ehkä se ainakin tuli, että huolen ja herääminen voi kestää pitkään. Toi on ehkä, tässä on, mitä mietin ihan siihen, mitä siinä aineistossa tuli esimerkkejä ylipäätään, niin kun sitä lastensuojeluilmoitusta, niin että ne, tuntui, että ne, mä siinä kyselin myös, että no mitä te kirjoititte sitten, monesti ne oli kirjallisia ne ilmoituksia, niin joskus ne saattaa olla aika ympäripyöreitä, että on huoli äidin jaksamisesta, kuin että sit kuvaa tarkkaan, että äiti kertoo tämmöisiä asioita, tai että mihinkä ne havainnot perustuu, että mä ainakin itse kannustaisin sitä, että hyvin, niin kuin, hyvin konkreettisesti kannattaa kertoa niistä, esimerkiksi se, että lapsen paino laskee, paljonko se on laskenut, miten äiti käyttäytyy terveydenhoitaja kohtaan. Ehkä toi vanhempien aggressiivisuus on semmoinen, joka tuli ihan niin kuin kaikissa näissä on haastattu. Niin eri ammattiryhmien kanssa, sitä koskevat havainnot. Joskus tuntuu ja ajatellaan, että ne muut asiat on huolestuttavia, mutta että ei välttämättä ajattele sitä, että kun se vanhempi on mua työntekijää kohtaan aggressiivinen, että olisiko sekin syy lastensuojelulliseen huoleen. Mulla ainakin herää huoli, että mitä siellä kotona sitten tapahtuu. No sitten on käytäntöjä niin erilaisia. Tuntuu, että Suomen kunnat vaihtelee myös tässä paljon, että onko kuinka paljon yhteistyötä terveydenhoitajien ja vaikka lastensosiaalityöntekijöiden välillä. Joskus voi olla, että se on, niin kun tuntuu, että se on ihan äärettömän pientä, tai sitten se voi olla niin kun iso ja voi olla toimintakäytäntö. Että on sovittu, että lastensuojeluilmoituksia laitetaan tieto, että mä olisin valmis osallistumaan sit neuvotteluun tämän lapsen asiassa. Ja sitten voi olla käytäntö, että ylipäätäänkin jo tiedetään puoli ja toisi, että meidät kutsutaan sit sinne neuvotteluun. Ja voi siinä jo vanhemmille kertoa, että meillä näin toimitaan. Ja monet terveydenhoitajat myös, te, ainakin siinä mun aineistossa koitte, että te olette myös niinku tuttuja ihmisiä niille vanhemmille ja lapsille. Olette tavannut vuosikausiakin kenties tai hyvin paljon ja voitte olla hyvänä tukena siinä. No sitten tämä lastensuojeluilmoituksen jälkeen voi olla hyvinkin vakavista asioista, mistä olette tehneet ilmoituksen, mutta ei välttämättä mitään tietoa, mitä sen jälkeen on tapahtunut. Myös se oli jotenkin, että tuli siinä esille tapauksia, että sosiaalityöntekijä ei välttämättä ottanut sitä huolta vakavasti. Minusta nämä ovat isoja merkittäviä asioita, että mitä näille pitäisi tehdä. No sitten on se, että on yhteinen neuvottelu, jossa sosiaalityöntekijä kutsuu myös terveydenhoitajan mukaan ja keskustellaan rooleista ja voi olla yhteisiä vastaanottoja ja kotikäyntejä. Tämän pohjalta, mitä mietin kaiken kaikkiaan niin kuin kehittämistarpeita, niin kyllä tämän niin kuin lapsiin liittyvän kaltoinkohtelun ja näiden asioiden tunnistaminen, niin siinä minusta tuntuu, että meillä on vielä on kehitettävää. Ja ylipäätään lastensuojeluilmoituksen tekeminen, että miten sen niin kuin pystyisi tehdä niin, että se voisi tehdä yhteistyötä rakentaen sen vanhempien kanssa toimien. Koska mä ajattelin, että se on ihan valtavan tärkeä vaihe. Ja jos teillä on yhteistyö sinne sosiaalityöntekijän kanssa, teillä on sovittu yhteistyökuviot, te voitte mennä mukaan, niin sitten se ehkä helpottaa, että voitte kertoa, mitä se tarkoittaa se, ja ehkä toivottavasti madaltaa niitä pelkoja, koska monestihan, jos vanhemmalle tulee pelko, niin sitten se pelko voi herätä semmoista toimintamahdollisuutta aika vähiä, niin sitten voi tulla hyökkäytä tai tämmöistä. Niin tavallaan monet asiat voi johtua sinänsä peloista, että kun niitä voidaan kertoa, että mitä tämä tarkoittaa käytännössä, miten tämä asia etenee ja että mikä on kuitenkin tavoitteena on nimenomaan auttaminen niin vanhemman kuin lapsen. No toi toiminta aggressiivisten asiakkaiden kanssa, minusta se on niinku semmoinen yleinen, että miten me toimitaan silloin, kun
vanhempi on erittäin aggressiivinen työntekijä kohtaan. Siihen tuota kauttaaltaan tarvitaan ehkä lisää apua. Sitten tämä moniammatillinen yhteistyö, ja jotenkin mä itse näen, että siinä ei niin kuin, se vaatii myös neuvottelua ja keskustelua ja sopimisia, että se ei, sen kehittyminen ei tapahdu niin vaan, että me sovitaan, että nyt me tehdään näin tai nyt me kutsutaan teidän neuvotteluun, vaan on tärkeää tietää niin kuin puolia toisiin laajasti ja miettiä niitä rooleja ja niin poispäin. Mutta tässä lyhykäisyydessä. Kiitos, Johanna.